eka kertaa Laaksiin kisoihin ja joku 11 vuotta sitten. Yleensä aina heti kisan jälkeen on joutunut lähteä sitten jo seuraaviin kisoihin. Toto je asi šiestý Lux Open, ktorý som absolvovala. Preteky mám rada, ale niekedy mám pocit, že je to niečo, čo musím absolvovať, takže som aj celkom rada, že tento rok je taký voľnejší. Onneksi tuli mahdollisuus jäädä tänne laskemaan Klaudian kanssa ja se on kyllä ollut ihan huippujuttu, koska tää on tosi siisti paikka ja täällä on tosi paljon kaikkea muutakin laskettavaa. Takže je to fajn zažívať a zdieľať zážitky a snowboardovať s kamošmi. This is amazing. Lumilautailussa mut pitää tosi motivoituneena se, että pystyy laskemaan eri asioita. Et kisoja ja sitten vapaa laskemista ja kaikkea, niin se pitää tämän homman mielenkiintoisena.